Varmaan jotkut piirteet, kyllähän noi jotkut piirteet aina suvussa kulkee isältä pojalta ja isältä tyttärelle. Että onks Lindholmit kuitenkin aina Lindholmeja? Siis on. Mä puhuin tällä viikolla mun Enoni kanssa, jonka kuva on tuossa noin. Mä, mä, mä niin kysyin, että voiko meitä millään tavalla verrata, kun tavallaan Eno kasvatti mua ja sitten isä tuli siihen, siihen kylkeen. Niin ensinnäkin isä oli kovin mustasukkainen sit siitä, että Enolla ja <köh> mulla oli niin, niin läheiset välit. Ja Kyllä, minussa on mustasukkainen piirre ja sitten se arvaamattomuus. Se, että mä joustaa ja joustaan, ja sitten yhtäkkiä niin kuin palaa. Hmm. Ja se on, se on niin kuin huono puoli. Se oli isän huono puoli myöskin. Ja sitten semmoinen, että, että ehkä liikaa kantaa menneitä asioita niin kuin mukanaan. Asioita, mikä, mikä pitäisi niin kuin unohtaa ja mennä eteenpäin. Ja sitten ne niin kuin tulee tuoreena. Hmm. Ja se on huono asia. Se, se ei ole niinku viisasta ja se on, se on itse asiassa vielä tosi kuluttavaa. No sitähän se ennen kaikkea on. Mikä sun viimeinen muistikuva sun isästä on? Mun viime, viimeinen muistikuva isästä on, kun <coughs> mä menin Satakunnan keskussairaalaan silloin 98 ja hän oli niissä laitteissa ja hänen suun niinku imeskeli niinku tuttia. Eli hän oli käytännössä katsoen aivokuollut. Ja, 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 mutta et siinä, musta se oli niinku siinä mielessä hyvä hetki koska, koska tota, Maloin silloin on kovin myöhään kasvanut aikuiseksi tai mieheksi, niin, niin tajuta myöskin sit se, että, että niillä eväillä, että, että hän lähti 14-vuotiaana tai lähetettiin niin armeijaan ja 17-vuotiaan sotaan, niin meistä voi ihan kuka, kuka tahansa lähteä kokeilemaan samaan. Mm. Et se, ja, ja, meitä, meitä 50, reilu 50 suomalaismiehiä on varmaan niin kuin tuhansia, saattaa olla jopa kymmeniä tuhansia, mikä on kokenut sen, sen saman kohtalon kuin minä, joiden isä, isä on niin kuin menettänyt nuoruutensa mm -hmm. siellä, siellä, sinne niin kuin rintamalle. Tajusitko se tän pasta siinä kuolivuoteella? Joo, tajusin. Joo. Kun ei me nähty, kato siinä, kun hän muutti 81 joskus, niin ei me nähty siinä välissä sitkin, kun juuri mm -hmm. voisat sanoa kertaakaan. Ei, mulla, mm -hmm. mulla oli niin paljon keikkaa, kun muuta hommaa, niin ei se tullut mieleen niin koskaan niin ajatella, että, taas jolla voisi olla kääntöpuoli. Ja sitten taas toisaalta, että hän oli kerta kaikkiaan niin, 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 kuin ilkeä, että, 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 mä en muista hänestä oikeastaan mitään muuta, muuta kuin se, että mä pelkäsin häntä tosi paljon.